nyt sitten Janne Happonen ja tuulet toivottavasti ovat suotuisat Happoselle, joka täräytti eilen siis pisimmän hypystä 34,5 metriä. Tämän kilpailun pisin hyppy toistaiseksi Schlierenzauerin 129 metriä ja sieltä tulee eilispäivän voittaja Happonen ja siihen kutakuinkin 130 metrin ja 125,5 metriä vain. Näin voidaan sanoa tässä vaiheessa. Tällä ei kärkitilaa oteta. Bardal pitää ykköstilansa 18,5. 19 on Happosen hypyn tyylipinna. Hyvältä näytti tuo lähtö, mutta tuossa Kummulla sitten niin ei päässyt sillä tavalla keikauttaa tuonne ilmapatjan päälle. Vauhti ei pysynyt parhaalla mahdollisella tavalla. Tietenkin vaikea sanoa, että mitä olosuhteet oli. Keulalähdön perusteella niin olisi ottanut kyllä 130 metrin hyppyä. Happonen jää myös Schlierenzauerin jälkeen. Eli puoli pinnaa hän häviää Schlierenzauerille. Bardal, Schlierenzauer, Happonen siinä kilpailu. Martin Schmidt, Saksa seuraavana vuorossa. Kestääkö sitten Schmidtin kilpailuhermo tätä tilannetta kolmannella tilalla? Sieltä hän lähtee hyvällä vauhdilla, tulee jälleen Martin Schmidt, mutta hyppy on niin lyhyt, että sillä ei kolmen kärkeen kyllä tänään mennä. 123 metriä vain. Schmidtin tämän kauden tason huomioiden niin hyppy oli erinomainen kuitenkin. Kyllä. Toiseksi parasta kilpailuaan todennäköisesti kerran. Hän on ollut 10 joukossa tällä kaudella ennen tätä kilpailua. Bardal, Schlierenzauer, Happonen. Kolme kärki säilyy tämänkin hypyn jälkeen. Martin Schmidt menee neljänneksi Bystölin edelle. Puolella pisteellä Bystöliä parempi. Mutta kun kaksi kilpailijaa on jäljellä, niin Martin Schmidtin sijoitus mitä todennäköisemmin tänään on 6. tila. Tom Hilde, Janne Ahonen vielä tornissa jäljellä. Kilpailun ratkaisut ovat edessä. Norjalainen Tom Hilde ponkaisee siitä ja hänenkin pitäisi mennä tuonne 125 metrin tuntumaan mennäkseen kilpailun kärkeen eikä yllä sinne. Norjalainen ei voita tänä päivänä kilpailua, ellei sitten Bardal pysty pitämään tuota ykköspaikkaansa, mutta Hilde ei ole ainakaan päivän voittajan nimi. 122,5 metriä vain. Sama juttu kuin Happosella, että näytti kyllä varsin hyvältä tuo keula tekeminen tuossa ja yhtä lailla kuin Bardal, niin myöskin Hilde hyvin voimakkaasti vie alamäen suunnasta tätä hyppyä ja Kojonkosken Mika on ainakin hyppyyn tyytyväinen. Kakkostilalle Tom Hilde 3,2 pisteen turvin, eli kaksi norjalaista kärjessä, mutta nyt sitten vuoroon Janne Ahonen. Ja Jannehan oli reilut 10 pistettä edellä Bardalia ennen tätä viimeistä hyppyä ja 130 metriin ei tarvitse mennä, 123 metriä riittää ja tämä riittää Janne Ahoselle kilpailun voittoon. Kaksi kilpailua, 2 voittoa Suomeen, 126 metriä. Janne Ahonen sinetöi komealla hypyllä tämän päivän kilpailun voiton ja tämähän on Jannelle todella varmasti tyydyttävä ja kiitettävä suoritus. Aikaisemmin hän ei ole voittanut Puijolla. Erinomainen hyppy ja kyllä tuli ihan niin kuin Mäkiviikon viimeinen hyppy mieleen tuosta tekemisestä. Niin päättäväinen oli kaveri ilme tuolla ylhäältä lähettäessä ja riskirajoilla näytti, että tämä ponnistusliike tapahtui tuossa ja tällä kertaa se tapahtui kutakuinkin oikeaan aikaan ja päästä herkuttelemaan Ahosen Kuopion mäkikisan voitolla. Se on harvinaista herkkua. Tämän kauden 4. maailmancupin voitto ja se tulee varmasti kyllä sellaisessa paikassa, jossa Janne Ahonen ei itsekään olisi uskonut, että tämä voitto voisi vielä tämän kauden lopussa tulla. Ja tässä vielä tyylinäyte Ahosen komeasta toisen kierroksen hypystä. Komea tekoa 19
jälleen 3 kertaa ja 2 kertaa 18,5, eli tyylit ovat juuri samat, joita ensimmäisen kierroksen 122,5 metrin hyppyyn tarjottiin. Ja silloin kun ei liian pitkälle hypätä näissä kisoissa, niin nähdään, että mitenkä kauniit telemarkit Janne pystyy tuonne tekemään, ja kyllähän tuonne 19